Ciao meikäläinen ja tervetuloa pitkästä aikaan Hunger Gamesia pariin. Pelaillaan Mindplexissä, Hunger Gamesia Kitillä, Koiruli ja... Joo, lähdetään vaikka tänne suuntaan, en mä tiedä, paikka. Eikä mulla mitään suuntaa tietyllä tavalla ole, niin kun pidä mennä johonkin tiettyyn suuntaan. Et mä vaan meen, jos mä meen ja mä jätän menemättä, jos mä en mene. Nyt pistellään sut alas. Okei, ei kyllä. Mä en lähde vesitappeluihin, mä inhoan vesitappeluita. Mulla ei ole koskaan hyviä kokemuksia niistä. Oon mä muutaman saattanut voittaa, mut... Vähemmistöön sekin jää. Joo. Elikkä tervetuloa, nyt on tällainen päivä nimeltä. Mikä päivä tänään on? Tänään on tiistai, kun mä kuvaan tätä. Okei, otetaan mieluummin toi. Ja ei heitä tuota pois, koska mä voin enchantaa se jossain vaiheessa. Mut ei nyt kauheasti pidetäkään sitä tossa. Ainakaan hotbarissa, koska se tulee tielle. Tänään on tiistai, kun mä kuvaan tätä. Ja huomenna on keskiviikko, vihdoin pitkästä aikaa keskiviikko. Sitten olen keskellä viikkoa ja viikonloppuun pystyis kuvata vähän enemmän. Tai niinku käyttää enemmän aikaa näihin videoihin. Viikolla on aina tällaisia... No joo, meni läpi. Mun kriteeriin. Mutta, no okei. Omasta mielestä niinku mä en uppaisi kovin huonoja videoita edes. Niinku YouTubeen. On mulla joku raja sentään. Mut sekin on todella matalalla se raja. Jos joku ymmärtää. Mut joo. Nyt meillä on Power 1 Bovi. Sharpness 1. Puumiakka. Se ei oo mikään maailman huonoja, mut kyllä se voisi olla parempi. Itse se on huonoin sharpness-miakka, mitä se on. No, kyllä tällä pärjää. Parempi se on kuin kivimiakka. Joten joo, ja vielä parempi kuin puumiakka. Joo, tää koirulo on ihan hyvä kitti oikeastaan nykyään taas. Siis yhdessä vaiheessa se, niinku... Sitä huononnettiin niin paljon, että ei sille pystynyt edes pelata. Ei siinä ollut mitään järkeä, kun ei se koira tehnyt mitään. Ja nykyään se on ihan käytettävä. Hitsi, kun joku tyyppi tappoi, mutta kivimiekalla kuoli vaan nahkahost ja ei ollut asetta. Ah, rips. Reps kops. Vitsi, mä missä sinne on molemmat just tässä. Niin mitä siinä oli tehtävissä? En tiiä. Opettele pelaa. Ei mitään. Se oli sit vitsi niinku... Kaikki osaa pelata XT. Kaikki mun katsojat varsinkin, kun ne oppii katsomaan mua. Sarkasmi. Mä oon huono pelaamaan. HP, 5. Eikö? Tai 4,5, ihan sama. Nyt ei keskitytä ton enempää kauheasti tohon chattiin. Mä kyllä luen sitä, mutta mä en oikein vastaile sinne nyt enää, jos ei nyt ihan mitään kovin erikoista tuo. Mä kyllä puhun teille chatista. Sain ihan kivaa komboa, etkä saanut. Mä olin parempi. No ei, en kyllä ollut. Mulla oli vaan paremmat kamat ja parempi miekka. Mikä näppäimistö sulla? No, tää on tärkeä. Tollan. Jos jotain kiinnostaa. Mulla on siis Logitech kiinni 10. Ahaa! Häkkäri! Ei ku ei. Jaa. Meinaaks sä niinku... Nyt en vastaile enempää. Muuta kuin tärkeisiin kysymyksiin. Nice MD. Mikä on MD? Mä en tiedä. Älä keskity! Ota turpa! Oh my god! Mitkä kamat sieltä tuli? Yes. Herranjumala. Onneksi ei keskittynyt. Jes. Mä oon tosi onnekas. Hetkinen. Timanttimiakka. Mennään tänne vaan, koska supli tulee tuolta. Joten rips FPS.
Etkö nyt käyttää mun suplilaki hyödyksi? Sille. Esimerkiksi tää yksi karri PvP, jos joku tietää. Niin se on vaan välillä sille, kun me pelataan. Se on sille suplilaki, tapeta itse. Sitten mä silleen, okay. Sitten mä meinaan kuolla välillä. Ja sitten se on kiva. Sitten on niin. Miks muuten enchanttasin? Mä kun mä olisin voinut enchanttaa kaikkea muutakin. Kaikkea muutakin, esim. Niinku tällainen chestplate vois olla. Ville Pertti. Sillä on Pertti sen nimessä, ei saa tappaa. Mä tapasin. Oho, se muuten kuoli aika nopeasti. Onks mulla noin hyvä? Kamat vaiko? Mikäköhän oli syy? Mennään muuten enchanttaa meidän muut kamat. Jos täällä ei oo ketään. Hei! On sun fani. Suppa! Nice. Teet hyviä videot. Kiitos! Arvostan tätä, kun ihmiset kertoo mulle, että mitä on hyviä videoita, koska mä otin siitä. TDM, ei sitä tehdä. On breaking, come on. Mä en heitä itse asiassa nyt enempää armoria pois, koska mua kuumottaa. Joten mä teen näin. Sitten otetaan Feather Falling. Ja sitten tänne. So, no riittävät enchantit, nyt mennään ylös. Meillä on kaksi arrovia. Eiköhän me niillä pärjätä jonkin aika. Mutta ei kyllä kovin kauan, joten me voitais mennä äkkiä tekemään vähän lisää. Niin muuten, joo, vois laittaa se teille. Chestit meinas refillaan just. Hups. Sori jollekin. Thank you. Mulla on tosi huonot enchantit tässä. On sun oikein käsi. Autan sua. Mehy. Ai niin, mulla on timanttimekkakin. Mä muistin just. Kuka tää on? Onks tää se? Onks tää muka? Noin korkee levune. Ota tarvit ton käskelle nähä. Sillä on vaan timuutti kirves. Ei nyt niin hyvä. Osa se huonompikin olla. Ai niin, mulla ei prowleri. Noniin, keskitytään. Nyt vähän haisee pissitys, että tollenkaan on mitään tuolla jatkaa. Puukirves ei mitään. Voita tää voita. Okei. Okay. No, mennään pistelemään tää yks. Jonne. Kiitti. Tu. Jonne tuo, kyllä. Et nyt mene sinne. No ei se. Ei rakasteta toisemme. Ei rakasteta toisemme. Se meni sinne. Otan kaiken tärkein täältä. Yksi pilot vetää. Se kuolee sinne. Miks mä en saa hittiä tähän jätkä? No nyt se lähtee juokse tonne puuhun taas. Kattokaa. Mene ihan varmasti. Ei me. Eikö muka me? Älä nyt huija. Tuolla ei oikeesti ollut armori. Mä haluan mun dogin takas. Jaha. Sinne meni. Kaadem. Noni, se jäi sinne.
Mun kaikki tärkeä kuitenkin pelataan. Siis älä oo tosissas oikeesti, että... Onks tää oikeesti tosissa? No vittu. Ei tääkään tuu mene hyvin. Oi oi, onpas nyhypä. Well. Oi joo, tää on hauska. Sen oli kuulemma tarkoitus tulla alas. Oh god. But I won't give up. Mulla on kaksi soppaa sille yhteen. Hihihi. Au, mä olin siellä, että mistä se lyö mua? Oi oi. Onpas muuten nössö ihminen. Jei! Jei! Mä voitin sen. GG. Kiitos kun katsoitte tämän videon, toivottavasti tykkäsit, ja jos tykkäsit, heittäkää tykkäys, ja mä teen jatkossa lisää Hunger Gamesia sen jälkeen, kun tulee tykkäyksiä. Ei mulla oikeastaan ollut muuta, seuraavaan videoon asti, se olisi ciao!